Teemu Bramstedt. Mä oon märskyläinen, valmistuin vuonna 2007 keväällä. Ja oon tosiaan jääkiekkoilija, oon pelannut jo 10 vuotta ammatikseni ja nykyään pelaan IFK:ssa. Ja sen lisäksi vapaa-ajallani sitten teen työtä myös IPD-suolistosairauksien eteen. Eli sairastan itse IPD-sairautta ja sen puitteissa myös on perustanut sitten IPD Cycling pyöräilyseuran, joka sitten ajaa IPD-sairaiden asiaa Suomessa. Muistakaa opiskella, me kiekkoilijatkin teemme niin.